No niin, mun aiheena on Jumalan valmistanut D-vitamiinin vahvistamaan immuunijärjestelmäämme. Kun monet sanoo, että mikä on sitten semmoinen näiden rokotteille semmoinen vasta tai niinkö mikä muu vaihtoehto voi olla, kun nämä rokotteet tähän koronatilanteeseen nyt avuksi. Niin mä näen, että tämä D-vitamiini on yksi tosi hyvä vaihtoehto. Ja tätä on kyllä tuotu niin kuin mediassakin esille, mutta valtamediahan ei ole tätä tuon ollenkaan tarpeeksi esille ihmisille. Ja siksi mä haluan tämmöisen lyhyen puheen tästä pitää, että kuinka tarpeellinen tämä D-vitamiini on ja kuinka tämä itse asiassa suurimmaksi osaksi, jos ihmiset ottaisi hyvin D-vitamiinia, niin estäisi koko koronapandemian mun mielestä. Ja D-vitamiinin niin kuin tommoinen pääasiallinen lähehän on aurinko. Ja sitten kaloista saa ja maitotuotteista ja sienistä ja lihasta, esim. Maksasta. Ja tämmöinen immunologian ja virologian niin kuin asiantuntija, kun tohtori Ryan Cole, niin tuossa on sitten linkki sen puheeseen, niin hän on sanonut näin, että terveen immuniteetin tärkein tekijä on D-vitamiini. Ja D-vitamiini on niin kuin hormoni esiästä, joka säätelee noin 2000 geeniä perimässämme. Ja flunssakautta ei ole olemassa, vaan kyse on matalan D-vitamiinitason kaudesta. Elikkä niin kuin talvella, kun ei saada auringosta D-vitamiinia, niin siksi tulee kaikkia flunssia ja semmoisia, mutta se johtuu siitä, että meillä on silloin D-vitamiini niin kuin tasolta alhaisemmat. Ja sitten tämmöinen niin kuin sytokiinimyrsky ajaa kehon immunopuolustukseen ylivireystilaan. Ja Turun yliopiston tämmöisessä tutkimuksessa, tuolla alhaalla on linkki, niin sanotaan, että joidenkin COVID-19 tautiin liittyvien elinten toiminnan häiriöiden ja kuolemantapausten taustalla on arveltu olevan elimistön yliampuva tulehdusreaktio, niin sanottu sytokiinimyrsky. Ja tässä niin kuin sytokiinimyrskyssä keho alkaa tuottaa tulehdusvälittäjäaine sytokiineja hillittömästi, mikä johtaa kudoksia tuhoavaan tulehdusreaktioon. Nykytiedon valossa sytokiinimyrsky vaikuttaisi olevan COVID-19 potilaalle jopa vaarallisempi kuin tautiin myös liittyvät kehokuume- ja hapettumishäiriö. Ja tuossa sytokiinimyrskyssä se keho oma immuunijärjestelmä niin kuin ylireagoi ja alkaa käydä sitten itseään vastaan niin sanotusti. Ja se johtuu nimenomaan tästä D-vitamiinin puutteesta. Ja niin kuin tämä Coyle sanoo, että jos kehon D-vitamiinitasot ovat keskitasolla, sytokiinimyrskyä ei voi kehittyä. Ja data näyttää, että sytokiinimyrsky aiheuttaa koronakuolemia. Jos D-vitamiinitasosi ovat keskitasolla, et voi kuolla koronaan, koska et voi saada sytokiinimyrskyä. Niin se on tämän asiantuntijan mielipide, niin minusta tämä on tosi tärkeä ottaa huomioon, mutta eihän nämä valtamediat tämmöisiä niin kuin ulottuvuuksia esille ollenkaan. Ja sitten tämä sanoo vielä, että meillä ei ollut viruspandemia, vaan maailmanlaajuinen D-vitamiinin puutospandemia. 70% maailman väestöstä kärsii D-vitamiinin puutoksesta. Ja 80% sairaalan joutuneesta ja 96% hengityskoneeseen joutuneesta potilasta kärsii D-vitamiinin puutteesta. Eli selkeä niin syy-seuraus nähtävillä tuossa. Sitten tämmöinen potilaan lääkärilehti, suomalainen tämmöinen niin lääkärilehti, niin siinä oli vähän kanssa tämmöinen artikkeli, D-vitamiini kytköksissä koronaa, ja siinä niin viitataan tämmöiseen Yhdysvaltoissa tehtyyn tutkimuksiin, jossa yli 190 000 potilasta, joilla oli koronavirus, niin tutkittiin. Niin siinä sanotaan tässä artikkelissa, että pari aiempaa tutkimusta on osoittanut D-vitamiinin puutteen olevan kytköksissä COVID-19 tautiin ja kuolleisuuteen. Assosiaatiota selitettiin D-vitamiinin vaikutuksilla
immunologisiin mekanismeihin. Tämän tutkimuksen tekijät halusivat selvittää, olisiko D-vitamiinilla myös yhteys alttiitojen saada koronavirus, ja kytkös löytyikin. Ja siinä tutkimuksessa koottiin niin kuin kaikista Yhdysvalta-osavaltoista yli 190 000 potilasta, joilla oli testeissä todettu koronavirus. Ja tulokset näyttivät kauniin käänteisen assosiaation koronapositiivisuuden ja D-vitamiinipitoisuuksien välillä. Mitä vähemmän D-vitamiinia, sitä useammin koronaa. Ja sitten matalat D-vitamiiniarvot tuplasivat koronatartunnan riskin. Eli tässä niin kuin tämmöinen data osoittaa, että mitä niin kuin vähemmän sulla on niin kuin, tai pienemmät D-vitamiiniarvot, niin sitä suurempi riski sulla on sairastua koronaan. Ja sitten tämmöinen Duodekin aikakauskirja, tämmöinen lääkärikirja tämäkin Suomesta, niin ihmisen infektiopuolustus voi tehostua D-vitamiinista. Niin tässä otan muutamia kohtia tästä artikkelista, että tässä sanotaan, että suuri osa suomalaisista kärsii vuosien 2000-2001 tutkimuksen perusteella D-vitamiinin puutteesta ja voi siksi olla muita alttiimpia saamaan oireisen infektiotaudin. Ja sitten vuosina 2004 ja 2005 julkaistiin yhteneviä havaintoja D-vitamiinin vaikutuksesta antimikrobisten peptidien, eli tuommoisten AMP-synteesiin. Ja sitten niin nuo antimikrobiset niinku peptidit niinku lisää, tai eikö siis D-vitamiini lisää joidenkin noiden peptidien niinku koodaavien geenien ilmentymistä. Ja nuo antimikrobikset, niin kuin peptidit, ne kuuluu niin kuin tuohon immuunijärjestelmään, että ne on siinä semmoinen tärkeä tekijä. Ja D-vitamiini kohdentaa immuunijärjestelmän vaikutuksia, immuunipuolustuksen yliaktiiviset solkuvälitteiset osat vaimentuvat ja näyttäisivät kahdentuvan immuunipuolustusta tehostavien AMP-molekyylien välityksellä. Ja sitten useiden solujen erittämät monia mikrobeja estävät AMP:t syntetisoivat D-vitamiinireseptorin välittämän signaalin vaikutuksesta. Ja AMP:t estävät sitten tuommoisia haitallisia viruksia, niin kuin tuossa on lueteltu joitakin, ja sitten bakteereita. Ja tässä sanotaan, että jos nämä AMP:t toimivat tehokkaasti infektiossa, oireinen tauti voidaan jopa välttää. Ja siis D-vitamiini justiinsa nimenomaan vaikuttaa noiden toimintaa sitten. Ja tässä on sitten tämmöinen yksi hyvä esimerkki, miten niin kuin suuriannoksinen D-vitamiinihoito niin vähensi paljon sairastaneiden lasten sitä sairastavuutta niin kuin vähän sairastaneiden lasten tasolle. Ne sai niin kuin vähän aikaa, eli 6 viikon ajan, niin tuommoista 200 mikrogrammaa päivässä nuo lapset D-vitamiinia, niin se auttoi niitä sitten tosi paljon. Ja sitten tässä on, että tai suositellaan, että pandemian yhteydessä kannattaisi niinkö kiinnittää huomiota D-vitamiinin saantiin. Ja sitten tässä on mun mielestä tämä erityisryhmiä, etenkin niinkö raskana olevat naiset, niin siihen kiinnittänyt huomiota, kun siitä on ollut tuolla mediassa nyt juttua, että erityisryhminä tulee muistaa raskaana olevat ja imettävät, sillä erään tutkimuksen aineistossa jopa 73% synnyttäneistä oli D-vitamiinipuutteisia, vaikka ne oli saanut D-vitamiinin lisääkin. Ja sitten meta-analyysin mukaan D-vitamiinipuutteisten osuus raskauden aikana on ollut 0-50%. Koska raskana olevan TH1-soluvasteet ovat vaimentuneet istukan suojaamiseksi, eli tuon vuoksi niin kuin raskana olevilla naisilla niin kuin D-vitamiinitaso tippuu tosi alas. Ja sitten oli Ylellä justiinsa vähäkään sitten tämmöinen artikkeli, missä sanotaan, että sairaalavetoa odottavien äitien ottaman koronarokotteen täysin, eli onko tuo Tampereen sairaala, yliopistollinen sairaala, niin
synnytyslääkäri sanoo, että meillä ei riitä henkilökunta, jos tämä jatkuu tällaisena. Ja sitten siinä todettiin sitten siinä samassa jutussa, että raskana olevilla on muita heikompi vastustuskyky. Tiedetään myös, että raskana oleville virusinfektiot tulevat vaikeampia ja siksi riski sairaalan joutumisesta on korkeampi. Ja sitten tuossa ne sanoo, että ne suosittelee vahvasti, että raskana olevat ottaisivat koronarokotteen. Eli kun ne huomaa, että se delta esim. Toi muutamia raskana olevia teho-osastolle, niin sitten heti niille suositellaan sen takia tuota koronarokotetta. Mutta niin kuin me huomattiin äsken, ja se on ollut kirjallisuudessa ja pitkän aikaan tiedossa, että raskana olevilla ne D-vitamiinitasot on tosi alhaalla. Niin miksei ne suosittele, että ne nostettaisiin olla naisilla ne D-vitamiinitasot normaalille tasolle. Niin se veisi tuo ongelman pois. Ei niille tarvitse mitään rokotetta ruveta antaa, mutta nämä haluaa antaa rokotetta. Ja tässä on sitten tämmöinen niin kuin terveystalon D-vitamiinin saantisuosituksessa suomalaisille. Niin tuosta jokainen voi katsoa, mitkä nuo arvot on, mutta ne on aivan liian pienet arvot tässä. Ja niin kuin täälläkin on, että raskana oleville ja imettäville äideille suositellaan D-vitamiinin valmistetta 10 mikrogrammaa ympäri vuoden, mutta ei tuo riitä mihinkään tuo 10 mikrogrammaa. Varsinkin jos sulla sitten, kun se istukaa suojaamiseksi silloin, kun on se raskaus, niin ne laskee vielä ne tasot sitten. Ja tämä on se sama, mihin mä äsken viittasin, se lääkärikirja, niin siinä sanotaan tämmöiset arvot, että tuore hyötyhaita-analyysi tukee D-vitamiinin saantisuositusta 45-100 mikrogrammaa niin kuin vuorokaudessa. Kaatumisten, murtumien, sydänsairauksen ja paksusuolen syövän niin kuin ehkäisyssä. Ja siinä tässä samassa jutussa sanottiin, mä en siitä ottanut, mutta sanotaan myös se, että tosi harvoin, niin kuin jos ottaa ylinotteen suosituksen, niin tulee mitään haittavaikutuksia. Ja sitten A-vitamiini suojaa vielä sitten sitä, että ei tule niitä haittavaikutuksia. Eli D-vitamiinia pitäisi ottaa A-vitamiinin kanssa yhtä aikaa. Ja sitten tämä Anthony Fauci, joka on tämä Yhdysvaltain presidentti, niin kuin lääketieteellinen neuvoantaja. Ja tämähän niin kuin on näiden rokotteiden takana, se oikein pääpirusella näiden rokotteiden takana. Mutta tämä paljasti yhdessä haastattelussa, että hän itse ottaa niin kuin talvella joka päivä 200-225 mikrogrammaa D-vitamiinia. Tuskin ottanut oikeata rokotetta Fauci ollenkaan. Se tietää, että kun ottaa D-vitamiinia tarpeeksi, niin ei ole koronasta ongelmia. Ja sitten tässä on vielä tämmöinen tohtori Siwa. Tämä on tosi hyvin koulutettu tyyppi ja tietää niin kuin immunipuolustuksesta paljon. Tämä kirjoitti tälle Trumpille silloin 2020, kun tämä koronapandemia alkoi, niin semmoisen kirjeen, millä amerikkalaiset voisi päästä heti pois tästä koko pandemiasta, että ei tarvitsisi mitään tommosia sulkuja ja tommosia noin, eikä mitään rokotteita. Niin se tämmöiseen neljään erilaiseen kategoriaan niin ehdotti, että ihmisen pitäisi niin jakaa tämmöisen neljään erilaisen ryhmän, eli testattu koronapositiiviseksi, sairaanhoidossa ja kriittisessä tilassa olevat, immuunijärjestelmän häiriöstä kärsivät ja eivät koronapositiiviset, ja sitten terveytykset ja eivät koronapositiiviset, eli siis, että miten hoidetaan näitä erilaisia näitä ihmisiä, niin koronapositiivisille ja sitten niillä, jotka on kriittisessä tai tilassa tai jossakin sairaalahoidossa, niin hän ehdottaa, että 1250 mikrogrammaa D-vitamiinia niin kuin päivässä kahden päivän ajan. Eli tuommoinen tosi suuri annos, mutta se niin kuin boostaisi sitten se immuunijärjestelmän niin kuin, ja auttaisi siihen kriittiseen tilaan, mistä ne siellä sairaalassa kärsii. Ja sitten noille tietenkin noille, jotka on testattu koronapositiiviksi, niin annettaisiin myös pari päivää tuollainen suuri annos D-vitamiinia, niin se estäisi, että se pahenisi se tila. Ja sitten näistä
immuunijärjestelmän häiriöstä kärsiville, niin se ehdotti lapsille, että kans tommonen iso annos niin kuin kahden päivän ajan ja sitten C-vitamiinia ja myös A-vitamiiniakinhän se ehdottaa tuossa, että niille pitäisi antaa aika suuria annoksia. Ja sitten aikuisille kans tätä pari päivää tosi iso annos D-vitamiinia ja C-vitamiinia ja A-vitamiinia. Ja sitten terveille yksilöille se sanoo, että niitä ei tarvitsisi ollenkaan niin kuin sillai estää ja eristää ihmisiä koteihin, vaan että kaikkien voisi mennä heti töihin ja lasten ottaa 50 mikrogrammaa niin kuin D-vitamiinia päivittäin ja aikuisten 150 mikrogrammaa D-vitamiinia päivittäin. Ja se niin kuin on samassa linjassa noiden äskeisten tietojen kanssa, mitä katsottiin, että se nostaisi ihmisten niin kuin D-vitamiinitasot hyvälle tasolle ja se sitten vaikuttaa taas suoraan immuunijärjestelmän toimintaa ja sitten kun immuunijärjestelmä toimii normaalisti, niin se estää sen sytokiinimyrskyn syntymisen ja silloin ei pitäisi olla koronasta mitään vaaraa tai huolta. Eli niin kuin se sanoi se Cole siinä, että meillä ei ole koronapandemia, vaan niin kuin tämmöinen D-vitamiinin puutospandemia. No joo, tuossa oli tuosta D-vitamiinista ja sitten tietenkin tärkeämpäähän on se, että tämmöisen niin kuin meidän ruumiillisen terveyden kannalta se, että me hoidetaan tuota hengellistä terveyttä, koska niin kuin Jeesus sanoi, että ihminen ei elä ainoastaan leivästä, vaan jokaista sanasta, joka Jumalan suusta lähtee. Että ja silloin, kun me niin kuin edetään Jumalan tahdon mukaan, niin se on myös suoraan terveellistä meidän ruumiille. Koska Jumala on suunnitellut meidän kehoja ja Jumala sanoo, että Jumalan sanasta ja Jumalan sanan mukaan eläminen, niin se on terveellistä sinun ruumillesi ja virkistävä sinun luillesi. Ja sitten se pointti pitää tuoda esille, että niin kun ihmiset pelkää tuommoista niin kuin koronavirusta, niin on olemassa paljon niin kuin pelottavampi ja vaarallisempikin virus niin sanotusti kuin tuo korona. Eihän korona oikeasti siis tilastojen mukaan edes ole niinkään paha, mitä media on siitä luonut kuvaa, mutta tämä synti, sitäkin voisi kuvata tietyllä tavalla viruksena. Ja sillä on paljon suuremmat niin kuin haittavaikutukset kuin tuolla koronalla. Kun ajatelkaapa sitä, että jos joku sairastuu koronaan, se joutuu vaikka olemaan sitten muutaman viikon karanteenissa, niin se sitten tuntuu tosi ahistavalta varmasti joistakin olla karanteenissa. No mitä jos joutuisi sulle sitten vaikka koko loppuelämän karanteenissa? No se olisi varmasti tosi ahistavaa, mutta synnin takia ihminen joutuu iänkaikkiseen karanteeniin. Ja vielä semmoiseen pimeyteen, jossa on niin kuin tosi tuskallista olla, niin kuin Raamattu kuvaa niin kuin kadotusta ja helvettiä. Että nämä mittasuhteet ei ole nyt ollenkaan niin kuin kohdillaan, mitä ihmiset pelkää koronaa. Ja sitten mikä pitäisi olla se suurin huolenaihe, just tämä, miten ihmiset niin kuin elää jumalattomuudessa ja tuommoisessa synnissä ja kapinassa Jumalan lakia kohtaan. Niin sen pitäisi olla se suuri huoli. Ja siihen tietenkin ihan ainut sitten tehokas lääke niin on evankeliumia. Ja koska jos me uskotaan evankeliumi, niin Herrasta Jeesuksesta, niin sehän sitten parantaa, tosta, pyyhkii kaikki synnit pois ihmisen niin kuin tililtä. Ja ihmisen nimi kirjoitetaan sitten tuonne Jumalan elämänkirjaan ja ihminen saa sitten iankaikkisen elämän armolahjaa. Tämmöisiä näkemyksiä mulla oli tästä, joo.